Mietitäänpä hetki. Yritykset sijoittavat miljardeja uuteen teknologiaan, mutta silti niin moni meistä tuntee olonsa ylikuormittuneeksi ja yksinäiseksi kaiken sen keskellä. Miksi? Juuri tähän kysymykseen pureudutaan nyt, kun avaamme digimuutoksen inhimillisen koodin. Tämä lausaudus eräältä suomalaiselta kuntatyöntekijältä osuu ja uppoaa. Eikä tämä ole mikään yksittäistapaus, vaan oire jostain paljon syvemmästä. Se paljastaa aika karun kuilun pomojen odotusten ja sen välillä, mitä työntekijän arki oikeasti on. Lähdetään selvittämään, mistä tässä on kyse. Joo, organisaatiot pumppaavat siis ihan valtavia summia uusiin digityökaluihin ja toivovat, että kaikki tehostuisi. Mutta tutkija Jarmo Pulkkisen tuore väitöskirja vähän niin kuin herättelee meitä. Se vihjaa, että kun me tuijotetaan vaan sitä teknologiaa, meiltä unohtuu se kaikkein tärkein palanen, eli ihminen. No, mistä ne vastaukset sitten löytyivät? Tässä tutkimuksessa ei menty mihinkään hohdokkaaseen teknologiayritykseen. Ei. Sen sijaan mentiin sinne, missä oikea työ tapahtuu. Ihan sinne konehuoneeseen. Suomalaisten kuntien teknisiin toimialoihin, missä ihmiset pyörittävät kaavoitusta ja rakennuslupia. Kuulostaa ehkä vähän yllättävältä, mutta kohta huomataan, miksi se oli täydellinen paikka tämän jutun ytimeen pääsemiseksi. Miksi juuri kunnat? No, mieti hetki. Se on ihan täydellinen testilaboratorio. Me puhutaan palveluista, joista me kaikki olemme riippuvaisia, ja paine digitalisoida kaikki on aivan valtava. Laki velvoittaa siihen. Näille ihmisille se digiloikka ei siis ole mikään kiva lisä, vaan ihan pakollinen juttu. Ja tutkija tajusi tässä jotain tosi ovela. Koko tämän digitalisaatioteema, se toimi vähän niin kuin Trojan hevosena. Sen varjolla päästiin käsiksi paljon syvempiin juttuihin, johtamiseen, osaamisvajeisiin ja niihin ihan oikeisiin haasteisiin, joita työntekijät kohtaa päivittäin. Okei, mitä siellä konehuoneesta sitten löytyi? Nämä tulokset ovat aika mielenkiintoisia ja ne maalaavat ristiriitaisen kuvan siitä, mitä siellä pinnan alla oikein tapahtuu. Tämä data paljastaa jotain todella oleellista, siis ihan valtavan kuilun. Työntekijät turvautuvat todella vahvasti omiin kollegoihinsa, kun he tarvitsevat apua. Eikä siksi, että he haluaisivat, vaan siksi, että se virallinen tuki on usein ihan riittämätöntä. Käytännössä siis työkaverit pitävät toisensa pinnalla. Ja tässä on se tärkein pointti. Vaikka onkin hienoa, että kollegat auttavat toisiaan, niin tämä systeemi on oikeastaan vain oire isommasta ongelmasta. Se kertoo siitä, että organisaatio on epäonnistunut tukemaan työntekijöitään kunnolla. Ja kuinka pahasta tilanteesta me oikein puhumme? No, tämä seuraava luku on aika pysäyttävä. 2/3, siis 2/3 työntekijöistä ei edes tiennyt, onko heidän kunnallaan olemassa mitään digitalisaatiostrategiaa. Mietipä sitä. Se tarkoittaa, että ihmiset tekevät töitä ihan tyhjössä, heidän oletetaan muuttuvan ja oppivan uutta, mutta kukaan ei ole kertonut, mihin suuntaan ollaan menossa. Ja tilanne vain kiristyy. Edessä on ihan massiivinen lakisääteinen uudistus vuoteen 2029 mennessä. Ja kun työntekijöiltä kysytään, niin ihan valtava enemmistö, kaavoittajista 90% ja lupavirkailijoistakin 80%, kokee, että he tarvitsevat todella paljon tukea selvitäkseen siitä. Okei, eli ongelma on nyt aika selvä. Mutta hyvä uutinen on se, että tämä tutkimus ei jätä meitä tähän. Se tarjoaa myös todella toimivan mallin, jonka avulla voidaan hahmottaa, mitä onnistuminen oikeasti vaatii. Ja homman nimi on jaettu vastuu. Kyse on kahden kaupasta. Toisaalta organisaation pitää tarjota niin sanottua sosioteknistä tukea, eli oikeat työkalut, kunnon koulutus, hyvä johtaminen ja selkeä yhteinen suunta. Mutta samalla yksilön pitää tuoda peliin oma motivaationsa, se niin sanottu luova digitaalinen jännite, halu oppia ja tarttua haasteisiin. Ja nämä kaksi asiaa ovat täysin riippuvaisia toisistaan. Kummikkaan ei onnistu ilman toista. Jos tuki puuttuu, motivaatio kuolee ihan varmasti. Ja toisaalta, jos motivaatiota ei ole, kaikki resurssit ja koulutukset menevät ihan hukkaan. Tämän takia se, että heitetään vain teknologiaa työntekijöiden niskaan ja sanotaan opetelkaa, ei vain toimi. No, miltä se hyvä tuki sitten käytännössä näyttää? Tässä on se suunnitelma. Tutkimus nosti esiin 6 ihan avainasiaa. Helppokäytettävät softat, reilu ja just sulle räätälöity koulutus, laadukas aineistonhallinta, nopea IT-tuki, voimaannuttava johtajuus ja, mikä tärkeintä, viralliset vertaistukiverkostot. Tässä on siis selkeä ohjekirja kenelle tahansa johtajalle. Eli mikä tässä on se isoin opetus? Mitä tämä kaikki tarkoittaa juuri sinulle? Olit sitten pomo, työntekijä tai kuka tahansa meistä kansalainen? Ydinajatus on tämä. Digimuutos ei ole yksilölaji.
Se ei ole kiinni yhden ihmisen taidoista tai yhdestä hienosta ohjelmistosta. Se on systeeminen haaste. Se tarkoittaa, että onnistuminen vaatii saumatonta yhteispeliä ihan kaikkien välillä. Yksilöiden, teknologian, tiimien ja koko organisaatio. Ja kenen vastuulle tämä kaikki sitten on? No, kaikkien. Tässä nähdään selvästi, miten vastuu jakautuu. Organisaatioiden on rakennettava se tukeva systeemi. Yksilöiden on tuotava siihen oma motivaationsa ja oppimishalunsa. Ja loppujen lopuksi koko yhteiskunta on riippuvainen siitä, että tämä kumppanuus toimii. Ja kun kaikki tämä data, kaikki nämä haastattelut ja kyselyt vedettiin yhteen, sieltä nousi esiin yksi yllättävän yksinkertainen, mutta samalla kaikkein voimakkain suositus johtajille. Ja se on tämä. Kuuntele työntekijääsi. Ihan oikeasti. Se todellinen ymmärrys siitä, mitä ihmiset tarvitsevat, ei synny palaverihuoneiden oletuksista, vaan aidosta kuuntelemisesta ja vuoropuhelusta. Niin yksinkertaista ja silti niin usein unohdettua. Ja tähän tämä tutkimus meidät jättää. Pohtimaan yhtä kysymystä. Tuetaanko teknologiaa teidän työpaikalla kokonaisena järjestelmänä vai onko se vain yksittäinen työkalu, joka on heitetty työntekijöiden eteen? Se, miten tähän kysymykseen vastataan, määrittää aika pitkälti meidän kaikkien työn tulevaisuuden. Kiitos, että olit mukana.